Saatana. 3 weeks later. Ja tervetuloa tänne Sipa Jätkäpäille. Nyt tosiaan tuo edellinen video vähän semmoisen surullisen tunnelmiin jää tämän auton osalta, mutta nyt on sitten 3 viikkoa myöhemmin ja Petri on täällä ihan kunnolla ahkeruut tämän auton kanssa, eli kurkataanpa tänne konepellin alle, eli tadaa! Se on taas takaisin jäässä, eli eikä siinä se tuo Petri tosiaan tempasi se kannen pois ja siellä oli imuventtiileitä mutkalla, taisi olla melkeinpä käytännössä kaikki imuventtiilit mutkalla, niin ja sitten kun tosiaan venttiilit on mutkalla ja tiedätte, että missä kunnossa seetit ja nuo ohjurit ja muut on kunnossa, niin Oulusta löytyi parikin semmoista varakantta tai myytäväskin tämmöistä NV-koneen kantta, niin toisen niissä oli vähän alkavia halkeamia noista pakoventtiileistä tuonne tulpankolloon, mikä on aika perus, miten ne vanha halkia, mutta toinen näyttäisi ihan ok, niin viitisin tuonne koneesta mulle tarkistettavaksi, että tsekkaisi sen, että pitääkö venttiilit ja sitten, että höyläävät sen suoraksi sen kannen ja putsaavat. Sitten siinä paljastaa, että siinä kannassa oli sitten pakoventtiilit ihan aavistuksen verran mutkalla, niin Petri sitten piti viedä tästä koneesta se oleva alkuperäinen kansi, vietiin sinne Ouluun ja ottaa siitä pakoventtiilit ja sitten siinä kumminkin paljastui vielä pari imuventtiiliä pikkusenkin mutkalla siinä tuossa, eli pitää pari imuventtiiliä hommata, että se on semmonen nyt tosiaan eri kansi siellä paikallaan ja siinä on nyt vanhasta kannasta venttiileitä ja uudesta kannasta venttiileitä ja se on koneesta mulla tehty sinne kunnollinen ja sitten se Athenan tiivisteeseen uusi massaosa tuolta VP Motorsportilta saatiin pika-aikataululle ja Petri pisti uudella massaosalla kiinni ja läjiään tuon paikalle ja tosiaan nostimet ei kärsinyt ja nokat ei kärsinyt ja sen puolesta se on yhdessä se läjiä ja vähän testailta ja se on vielä jälkikiristys tehty, kun se vähän mennäisi vissiin työntää painetta, kun on kovat pultit, niin ne käytännössä vaatii ainakin tuossa massatiivisen tapaisella tuon jälkikiristyksen näköjään, että ne sitten kun pari kertaa käytetty koneen lämpimäksi, että pelaa. Niin. Mutta se on tosiaan, nyt se näyttäisi pelaavaa, että vaikka se vähän näyttäisi pahalta edellisen videon lopussa, nyt se tosiaan taas pelaa ja eipä varmaan ikinä käynyt niin nätisti mitä se nyt käy. Elikkä oikein hyvää on ja vähän mitä Petri on vähän käynyt ajamassa logia ja mä oon sen perusteella sääjellyt, niin tuo ahtopaineet vielä vähän ei tosiaan noussut ihan niin pitää, niin pitää varmistaa tuo hukkaportti mikä tuolla on, niin sen toiminta se pelaa oikein, eli se kyllä jos ilmiö ohjauspainetta sun muuta, eli tuonne kalavan alle menee paino, mikä nostaa sitten sen kalavan ylöspäin, kun ahtopaino nousee, niin ehkä minipainet saavutetaan, niin se pelaa oikein, mutta sitä ylöspäin ei ole, niin tarkistaa, että nuo letkut on kytketty oikein. Ja vaan ennen kuin katsotaan tästä ahtopaineen säätöhomma, niin vilkastaanpa tää vielä tää vanha kanta, mitä tosiaan ei pistetty ihan paikalle, eli noin, niin. Siinä tosiaan tuo venttiili on aika lailla kiero tuolla, niin siinä näkyy aika selvästi tuossa on osunut mäntää jäljet ja noissakin on jälkiä, että on osunut mäntää tommoset pienet jäljet ja käytännössä kaikissa noissa näkyy jäljet, että on osunut mäntää noissa imuventtiileissä, niin eikä sinne olisi voinut toki varmaan vaihtaa pelkät venttiilit, mutta sitten seiteissäkin voi olla jälkiä, mutta ne on äkkiseltä näytöstä, että ainakaan pahalta varmaan ihan saa kyllä se koneella saa nuo seitit kohdalle, mutta sitten tässä on vielä semmonen ongelma, että tässä on tosiaan tämmönen hyvinkin suoran näköinen imuventtiili, niin kuin huomaatte. Niin, tämä jos koitetaan pistää tänne takaisin paikalleen, niin sehän ei mene siinä, eli tuo ohjuri, kun on tuolla pehmeitä materiaalia, niin se on, kun se on semmoinen iskunut tullut, niin se on vähän vääntynyt varmaan soikeeksi tuon ohjuri jostain kohdasta, niin nämä venttiilit enää liikun. Mä vaatin sitten mä kanssa ohrion vaiho, mikä ei sinänsä ole mikään mahdoton homma, mutta se, että semmoinen kumminkin tiukka aikataulu tässä oli ja
löytyi sopivia pari ehokasta kanneksikin sopivaksi tähän näin, niin laitettiin sen takia ihan kokonaan uusi kansi tähän. Niin. Tästäkin kannesta ei ole vielä sinänsä miksikään mennyt, niin pitää meidän katsella settiventtiileitä tähän näin ja uudet ohjurit tehdä tästä kansia. Tiedä, vaikka paremmat venttiilit ja osit ja kaikkia muuta ja vähän viilailee kantta, niin tekee se varaa kautta sitten vaikka voi vaihtaa paremman kannen tästä näin niin tilalle mitä siinä on, mutta semmoista, että pääasi, että se on nyt taas kunnossa tuo auto ja hommat jatkuu. Tässä on nyt semmonen systeemi, että täällä on semmonen tuolla piilossa semmonen nelitien maksosolenoidi ja tulee kompurakotelta tulee ahtopaine sinne solenoidille ja se normaalisti ohjaa se ahtopaine tänne kalavon alle. Kesällä saadaan minipaine, kun ahtopaine alkaa nousemaan, niin tänne tulee ilma tänne kalavon alle ja se alkaa nostamaan sitä venttiileä ylöspäin ja sillä saadaan minimiahtopaineet. Ja sitten tämä ylempi kalavan puoli on niin suoraan ilmaa vapaana siitä solenoidista. Ja sitten jos se solenoidi napsahtaa toiseen asentoon, niin tämä ahtopaine tulee suoraan tänne kalavan yläpuolelle. Eli silloin se niin painaa tämä venttiileä vielä tiukempaa kiinni, mitä se normaalisti painaa. Niin sillä saadaan maksimiahtopaineet ja silloin kun se tänne puolelle tulee paine, niin tämä on sitten niin vapaasti ilmayhteydessä tämä alapuoli. Eli sitten mitä täällä puolella painetta se löysää ne pihalle, niin se pitäisi pelata sillä, mutta se piikko se vaikutti, että se ei välttämättä toimi niin kuin pitää, niin meidän pitää tarkistaa sen toiminta tässä seuraavaksi ja lähteä sitten pikku testiajelulle siinä. Niin. Semmonen harjoitus tässä on tehtävänä. Että aikaisemminhan meillä oli tosiaan silloin viime kesänä, niin meillä oli pelkästään tämä kalavon allepaine, eli jos tässä haluttiin nostaa ahtoja, niin tänne ei laitettu sitä ohjauspainetta, mutta se tosiaan tämä jousipaine, tämä jousi, mikä täällä on jäykkyys, niin se on tarpeeksi löysä, se oli ihan maksimissaan se 1,2 paria ahtoja, mikä ei ole. Tälle semmoinen tavoiteahtopaine, niin sen takia me koitettiin löytää tähän sopivampaa joustoa muuta, mutta kun Kiinan portti niin ei sattunut juuri nyt löytymään sopivaa, niin pistettiin tänne nelitien makki sitten, mikä ajaa sama asia. On siinä se etu, että saadaan paljon laajempi ahtopaineen säätöalue kuin pelkällä kolmitieventtiilillä ja jääkällä jousella sinne. Niin. Se on nyt semmonen, niin tsekkaillaanpa mikä siinä on probleemana ja sielläkin käydään testiajoilla. Siinä pitää tehdä yli, sama pysyy se. Tuossa. Joo. No pistäpä se 26 hertsiä siihen. Laitetaan. No niin, nyt mä nosta sitä hertsimäärää. Eikö siis sitä prosenttia nosta? Joo, katsotaan. Paljon nyt on? Mistä 50? Joo, vielä enemmän. Koska tässä on joku rajoitin tuolle ilman määrälle. Pääsee 10 vaikka sen. Niin 10. Joo, 15. Pistä 20. Joo, löysää. Joo, off kyllä. Niin pelaa oikein, mutta onko se sitten tosiaan, että se
Puhutaan niin pirusti pihalle tuolta, että se ei pelaa järkevästi. Se siinä kyllä varmaan on. No miten se pelasi viime kesänä? Ei meillä ollut tämän. Niin, mutta siis mikä vuottaa pihalle? Hukkapotti. Hei, mä katson, tämän vuotta niin paljon sitä paineesta pihalle täältä. Tulee nyt tukkoinen luolle. Niin sitä mä, kun tää pitäis varmaan semmonen... Pistää niinku joku umpinainen letku, jossa on ihan pikkunen reikä sieltä. Mun mielestä siinä kato sinne, mikä mulla on vaikka se N7 on, mikä pelaa, niin siinä on semmonen ihan pikku reikä pihalle siinä. Tässä on vaan tuo iso letku lähtö. Niin pitää meidän varmaan pistää sinne pikkunen bleedisysteemi vaan tuohon. Joo. Paljon nyt oli? Joo, 150. Joo, sitten 10. Joo. Mä veikkasin, että se pitäisi nyt kyllä pelata. Jep, eli käyttämäni taajuus Solenodille oli vähän turhan korkea. 26 Hz tuntuu olevan korkein megalta saatava taajuus, millä tuo nelitiemaksu ostui pelaamaan. Ja lisäksi vähän rajoitimme ulosvirtaavaa ilmaa. Vähän kävin rynkyttämällä niitä ja... Niinku ihan sammumassa. Eli tunnelistudio näytti, ettei kaasu painu ihan pohjaan asti, jolloin parkettipuusti oli vähän matalampi, mitä piti olla. Itse läppä kyllä liikkui kuten pitää, eli kaasun asento vaatii vain uuden kalibroinnin, kun oli vissiin mennyt pieleen kaiken verkkäämisen keskellä. On pohjois. Ketkurentti ja panet pohjaan. Se jää tuon verran vain. Nyt se menee pohjaan täysin. Siellä. Varmaan jollakin kolmostappi aikaisin tunnista tästä taas. Noin, nythän se nosti arvot 1,5 kiloon hyvinkin hätäisesti. Toki tosi miedoilla ennakoilla, ettei mikään hajua. Seuraavaksi auto pitäisi viedä sitten penkkiin säädettäväksi, mutta totta kai me vähän testattiin sitä keskiyön auringon alla.